No Jussi tässä terve. Mukava, että aloit kuuntelemaan. Tässä jaksossa meillä on vieraana Kalle Salmi, Kodit.fi on toimitusjohtaja ja Veera Lehmonen, Kuko Workoutin toimitusjohtaja. Aiheeksi me valittiin kasvuyhtiön johtaminen. Tämä on kiinnostavaa. Tässä me puhutaan muun muassa oppimisesta, kokeilemisesta, fokuksesta, fokusoinnista. Ja toivottavasti sä tykkäät. Tervetuloa Dialogit Topaa siellä podcastiin. Aika mones jakso on jo täällä meillä tänään. Kerron tuossa tämän podcastin perusajatuksen ja se on seuraava. Eli valitaan kiinnostava aihe, mistä halutaan keskustella. Sitten pyydetään kiinnostavat vieraat. Kiitos, että pääsitte tänne tänään. Ja sitten pelataan se aiheen ympäriltä. Se on podcastin perusrakenne. Ja joka kerta on tämmöiset tietyt farssiainekset tässä läsnä. Ja koska ei voi hirveästi käsikirjoittaa muuta, mutta testataan. Tämä on ihan hauskaa. Tänään meillä on vieraan täällä, oli sitä aihekohta, Veera Lehmonen ja Kalle Salmi. Ja ehkä kysymys tähän alkuun teille, lämmittelykysymys. Mihin te niinku käytätte aikanne, koska aikahan on rajallista tässä elontialla, niin mihin te olette päättäneet aikanne käyttää? Tämmöinen kysymys, kumpi vaan haluaa aloittaa tähän. Haluaisi sä vaan, Veera. No, mä käytän siis omaan firmaan, tehdään Kuku Workout-taukotreenisovellusta ja itse asiassa aika paljon kiteyttänyt sitä omaa roolia. Sen mun tavoite on kasvu. Ja tänä vuonna halutaan ylittää meidän kasvu, joka on ollut aika tasaisesti 35%, että päästäisiin 47%, niin mä mietin joka päivä, että mitä mun pitää tehdä, jotta me päästään siihen kasvuun. Koska se on helppo ennustaa, että miten, tai helppo ja helppo, mutta pystytään ennustamaan, että miten päästään tällä toimillalla siihen niin kuin seuraavaan pisteeseen historian mukaan, mutta sitten, niin kuin, että mitä tehdään uudella lailla, jotta päästään kasvuun. Kiitos. Ei ollut niin lyhyt selitys. Mutta... Ei ole, se oli hyvä ja se oli just semmoinen kuin piti. Siis Kalle. Joo, siis tosiaan mun nimi on Kalle Salmi, vedän kodit.io nimistä yhtiöä ja se mihin mä pyrin, ehkä vähän tälleen korkealentoisesti, tietysti yhtiössäkin on jo noin ja 50 työntekijää ja tällä tavalla ei nyt mikään jättimäinen siinä mielessä vielä, mutta joka tapauksessa niin kyllä tietysti pyrin niin kuin käyttää aikaa niin silleen, vähän miten sen sanoisi, niin kuin strategisesti merkittäviin asioihin, mikä aika usein on isossa kuvassa kuitenkin se niin kuin vision kommunikoiminen jo, kun toimitaan eri maissa ja eri tiimeissä sinänsä, että kaikki pysyy silleen koko ajan kartalla siitä, että mitä me ollaan rakentamassa ja sitten toisaalta myös sen niin kuin vision myyminen sille niin kuin potentiaaliselle uudelle talentille siinä yhtiössä. Et mä uskon aika paljon siihen, että silloin kun me saadaan semmoisia ihmisiä meille töihin, jotka on tosi, tosi fiksuja ja ymmärtää sen vision ja allekirjoittaa sen vision myös itse, niin sit ne oikeastaan sen rakentaa se yhtiö. Kiitos, tuosta heräsit ajatusta, mutta joo. Tervetuloa siis. Ja te olette molemmat kasvuyhtiöiden toimareita, ja me päätettiin, että me otetaan tähän meidän session aiheeksi kasvuyhtiön johtaminen. Eli me tullaan tässä podcastissa, aloitetaan juuri, niin tullaan pelaamaan topaisia aiheilla kasvuyhtiön johtaminen, ja sitten katsotaan, mitä sieltä syntyy. Eli me ollaan valittu kaksi näkökulmaa, mistä tullaan keskustelemaan. Innostavia asia ja vakavimmat seuraamukset, tai vakavin riskitekijä. Tullaan näistä kahdesta näkökulmasta. Ja mä oon tässä jakajana ja osallistun myös itse, niin aloitetaan. Mä ajan täällä teille kortteja, eli erilaisia asioita, ärsykkeitä tuonne keskusteluun. Ja otetaan meidän ensimmäinen näkökulma, eli innostavin asia, jos mietitään kasvuyhtiön johtamista. Ja nyt teillä on siellä kourassa erilaisia ärsykkeitä, erilaisia kortteja, asioita, toteamuksia. Niin jokainen valitsee sieltä sen, mistä haluaa keskustella, minkä kokee, että on innostava asia liittyen kasvuyhtiön johtamisen teemaan. Mä mietin täältä myös itse asiassa. Ai että. Ja voi vaihtaa tietenkin niinku pakasta korttejakin, jos tulee. Mä laitan tuon. Kuulostin laittaa tänne. Joo, heitä vaan. Väärinpäin sinne. No. Joo, heitäkään on. Tiskiin, niin täällä on innostavin asia ja täällähän meillä on oppiminen. Opimme uusia taitoja jatkuvasti pysyäksemme muutoskykyisinä.
asiakaskokemus, erilaisissa digitaalisissa ympäristöissä tuottavamme asiakaskokemus on haluamallamme tasolla. Nopeus, tartumme työhön sähäkästi ilman turhaa vatulointia. Näitähän monesti tulkitaan lauseotsikkotasolla, että se nyt ei ole niin tarkkaa. Ja nyt mä laitan täältä tiimalasin, tärkeä elementti. Otetaan pari tiimalasillista aikaa, niin käydään keskustelua näistä ja keskustelun pohjalta sitten valitaan yksi, mikä on meidän mielestä se innostavin asia liittyen tähän kasvuyhtiön johtamisen teemaan. Ja lähdetään sillä itse asiassa, että vähän kortti kerralla, että miksi valitsitte, mitä valitsit? Ensinnäkin, mitä pelasitte ja miksi? No, mä pelasin ton oppiminen. Mä paljastan sen verran, että mä puntaroin kahden vaiheelta tosi paljon. Toinen oli niin kuin asioiden kyseenalaistaminen. Eli koska kun tehdään jotain uutta, niin pitää aika paljon kyseenalaistaa koko ajan nykyisiä rakenteita ja nykyisiä toimintamalleja. Mutta sitten se on mielestäni rinnastettu missä vähän tuohon oppimiseen myöskin. Eli jokaisen yksilön pitää oppia ja koko ajan pitää vähän kyseenalaistaa sitä, mitä on tehty, että mikä on siinä tärkeintä ja mihin fokusoidaan. Niin, ja mikä on myös omasta kannalta innostavinta, että pystyy koko ajan oppimaan uutta ja kasvaa siinä omassa roolissa yhtiön mukana. Kommentoidaan me kaikki tuo samaan, eikö niin? Joo, voidaan mennä tyylivapaan, vai joka lähtee heti kommentoimaan tai sitten me heti kommentoimaan. Joo. Tästä on hyvä jatkaa. Joo. Niin, joo, mä olisin varmaan saattanut kyllä laittaa oppiminen kortin, jos mulla olisi sellainen pakasta löytynyt, mutta että oppimistahan siinä tapahtuu sille tosi monella tasolla, että tietysti henkilökohtainen oppiminen on aina kiva, kun pääsee tai tavallaan etenee ja kasvaa se firman mukana. Varmaan kaikki avainhenkilöiden tulee kasvaa se firman mukana se on yksi juttu, mutta myös sit yhtä kaikki niin kuin tällaisen product market fitin löytäminen, mikä ei se varmaan niin kuin never ending prosessi ole, mutta aika lähelle ja aika monissa firmoissa ainakin näin, niin se on varmaan sellainen, mikä on siellä syytä muistaa. Tuosta tulee itselle mieleen, siis kun mehän haetaan koko ajan sitä, että missä on se, että voidaan topaa siellä tuottaa eniten arvoa, mikä on se 10x-arvontuottoteema, niin kyllä se välillä aika päänkin hakkaamista seinään se, että oppii koko ajan löytää, että missä hitossa se on, tai product market fitin teema. No siis mieleen tuosta, että kyllähän tämä on, itsekin me ei ole siellä vaiheessa, missä te olette, niin koen jo kumminkin nyt, kun 5 vuotta jahannut, niin kyllä se on aika hemmetin innostava tuo oppimisen teema, muuten ei oikein jaksa. Ja näkyy mun mielestä aika kaikessa esimerkiksi siinä rekrytoinnissa, että haetaan semmoisia, jotka on halukkaita koko ajan oppii uutta, ja joilla on kyky oppia ja omaksua nopeasti uutta ja näin. Mites Kalita sitten nopeuden? Mikä sulla siinä ajatuksessa? No joo, mä laitoin sen nopeuden. Mun mielestä kuitenkin yksi niin kuin startuppien, isojenkin startuppien semmoinen, henkilökohtainen näkemys on se, että yksi sellainen iso etu suhteessa niin kuin esimerkiksi isompiin ja vakiintuneisiin yhtiöihin on se, että niin kuin asioita tapahtuu nopeasti. Ja silloin kun päätetään liikkua johonkin suuntaan, niin yleensä se niin kuin take action aika nopeasti ja pääsee tekemään juttuja ja sit ikään kuin fail fast ja sit kokeillaan taas jotain muuta ja näin. Et se on varmaan sellainen, mikä mä uskon, että puhuttelee itseä, mutta puhuttelee varmaan myös tosi montaa tai suurta osaa meidän työntekijöistä. Kyllä. Joo. Joo, ja nopeuteen tulee ehkä sekin, että koska ei ole niin paljon, kun vaikka lähdetään liikenteeseen tai aloitetaan, niin on pakko vaan alkaa tekemään jotain ja nopeasti niin kuin oppia siitä ja vaihtaa taas suuntaa nopeasti toiseen tai sitten huomata ne jutut, että nämä toimii, eli taas nopeasti niin kuin sinne suuntaan. Henkilökohtaisesti mua tässä innostaa nopeudessa se, että ei ole niinku mitään turhia kyräilyä alkaa, jos jotakin, että nyt testaa jotain, niin pääsee se tekemään, eikä ehdi se tietty ajatus jo siitä hävitä, että se meni jo se idea ja siihen ei ole hypännyt sen mukaan. Niin ja tavallaan myös sitä voi katsoa niinku kahta kautta, varsinkin myös niinku ihan käytännönläheisesti rahoituksenkin näkökulmasta, että jos sulla on ulkopuolisia sijoittajia tai pääomasijoittajia siinä yhteydessä mukana, niin sulla ikään kuin tollainen tiimalasi valuu se burn rate siellä koko ajan ja sitten pitäisi jotain niin kuin joka tiettyä jotain maastoa ne pitää saavuttaa siinä aikana, se voi miettiä vähän negatiivisen kautta ikään kuin noin, että hiekka valuu tiimalasi, mutta sitten toisaalta myös niin sitten tällainen niin kuin ulkopuolinen pääoma mahdollistaa sen nopeuden ja eksperimentoinnin ja niin kuin tavallaan investoinnit sellaisiin juttuihin, mitä ehkä niin kuin perinteisessä tulorahoitetussa yhtiössä niin ei olisi ikinä sit, tai samat niin kuin hankkeet ottaisi sulta monta vuotta, kun sä sitä jollain tuolla muulla liiketoimella esimerkiksi rahoittaisit tai pienemmillä resursseilla tekisit.
Tuo on semmoinen, mitä me ei ollut vielä päästy oikein kokemaan, mutta heti heräsi semmoinen ajatus siitä, että hetken noinhan se menee todennäköisesti. Voisin kuvitella, että noinhan se menee ja se varmasti innostaa. Mutta mun pakko vielä sanoa. Sori, sä keskeytit, mutta no, niin kuin sanoit, että se nopeus mun mielestä parina vaatii semmoisen riskin, että jotta siihen nopeuteen pääsee, se vaatii niin kuin riskin siltä yrittäjältä ja tiimiltä ja pääomasijoittajilta, että ehkä teidänkin pitää nyt vaan ottaa joku riski ja heittäytyä. Joo, mä uskon itse, että se tulee, nyt on, niin kuin, tämä on erittäin hyvä syksy. Mä aloitan asiakaskokemuksen lähinnä, mä mietin nyt meidän näkökulmasta, niin kuin sanoin, ei ole siellä, missä te olette. Mutta mä mietin, että mikä on vaikka tuonut koko ajan intoa ja pitänyt sen pyörän liikkeessä, niin on se, että sieltä saa asiakaskokemus teemasta. Ehkä, että aina, siis ne joka ikinen positiivinen asiakastarina, jokainen asiakaskokemus, jonka saa viestittyä, niin se antaa jatkuvasti sitä pientä semmoista polttoainetta siihen, että se pyörä pyörii. Vaikkei sinällään asiat olisi hyvin, mutta silti asiakaskokemus, se mikä todennettu hyvä asiakaskokemus auttaa viemään ja menemään eteenpäin. Mietin tätä omasta näkökulmasta, se oli ehkä tossa. Mutta miten sitten näistä, mikä teemistä, jos mietitään kasvuyhtiön johtamisen näkökulmasta? Nämä on innostavia, tässä on vähän kaikki tullut niitä. Niin mikä näistä olisi ehkä tärkein näistä innostavista teidän mielestänne, jos meidän yksi täytyisi täältä nostaa? Tai muutama ajatuksia näihin liittyen? Ainakin tuohon asiakaskokemukseen pitää itse vielä sanoa, kun jäi siitä, niin että kyllähän se asiakaskokemus on kuitenkin se kaiken pohja lopulta, se, että sitten pitää olla se hyvä asiakaskokemus ja tarve sieltä asiakkaalta, jotta se yhtiö on mahdollista olla olemassa sitten. Et mun mielestä se on silleen kyllä tärkeä asia. Joo, mä näen kyllä samalla tavalla, että mun mielestä yksi niistä syistä, miksi me perustettiin meidän yritys, oli se, että asiakaskokemus markkinalla, esimerkiksi nuo asunnon myynnissä ja ostamisessa tai koko siinä niin kuin usein vanhan myynnissä ja uuden ostamisessa, niin se asiakaskokemus on oli niin kuin meidän näkemyksen mukaan ja hyvin laajasti kaikki on sitä mieltä, että se on tosi huono asiakaskokemus, mikä siihen liittyy, kun joko yksin tai esimerkiksi kiinteistövälittäjän avulla asuntoja myydään. Ja sitten kun siihen yhdistettiin se, että on niin kuin iso markkina ja semmoinen lähes kaikki ihmisiä koskettava asia, niin siitähän se niin kuin koko opportunity muodostuu. Et yleensä aika useinhan löydetään jotain, mikä on niin kuin rikki. Ja usein se on yleensä just se asiakaskokemus, mikä on jossain palvelussa tai tuottaa rikki, ja sitten sitä lähdetään korjaamaan. Totta. Joo. Miten se teillä on mennyt? Onko ollut vaikea löytää se? Kauan teillä menitte löysitte sen asiakaskokemuksen kulmaa, sen nimenomaan mikä oli ehkä rikki, jossa oli se paikka sitten siihen? Pienet vähän, tai kiinnostaa kuulla, tuossa tuli mieleen tuo ajatus. Kyllä mä voisin sanoa meidän osalta, että emme niinku koe missään nimessä, että meillä on nyt tämä niinku product market fit, ja meillä tietyssä mielessä on se niin kuin tietynlaiselle segmentille markkinaa, mikä siitä niin kuin imee oikeastaan itsestään. Mutta mä uskon, että siitäkin pystyy niin kuin vielä tosi paljon laajentaa ja parantaa. Et sekin on, se on sellainen, niin kuin, mistä, mä uskon, että se on sellainen niin kuin jatkuva prosessi, mikä ei varmasti tule loppuun missään vaiheessa. Yksi on se niin kuin asiakaskokemus ja yhtä kaikki sitten, no se on melkein sama asia kuin se product market fit tietyssä mielessä. Mun mielestä se product market fit on silleen ehkä vähän laajempi, että aika paljon on niin kuin startuppeja ja hyvin fundattuja startuppeja, ketkä panostaa siihen, että niillä on ihan niin kuin maailmanluokan asiakaskokemus. Mutta se product market fit ei silti välttämättä ole siellä, koska se on täysin kannattamatonta esimerkiksi, niin. Se, kun tarjotaan se niin kuin hinnalla millä hyvänsä niin sanotusti. Mutta kyllä se niin kuin iso rooli tietysti näyttelee varmaan kaikissa ja ennen kaikkea, no varmaan kaikissa yhtiöissä oli sitten varsinkin kuluttajayhtiöissä niin kuin meillä. Niin, no mäkin ajattelen aika lailla samaa, että se tietty asiakaskokemus, kun itsellä lähti se siitä omasta ideasta ja omasta tarpeesta lähtee liikkumaan työpäivän aikana, niin sehän on tietynlainen asiakaskokemus jo se. Ja sit moni asia osui oikein se, että mietittiin, että lähdetäänkö kuluttajat vai B2B. Siinä valittiin B2B ja se oli mielestäni oikea ratkaisu ja enemmän isot yritykset ja koko ajan on niin kuin sinänsä se asiakaskokemus niin. Ja ehkä segmentointi siinä kyljessä niin parantunut, mutta vaikea sanoa, että no missä kohtaa se löydettiin niin suoraan. Tuo innostui tuo ajatus, että se ei lopu sinällään se, että aina löytää vähän uutta kulmaa, millä lähdet tekemään, niin ei. Niin, tai siis mulla karkaa mieli, tai kiinnostus ehkä, jos ei löydä aina jotain uutta. Se on ihan pohduttava ajatus. Ja meillä esimerkiksi se, kun monet startupithan pivotoi, eli vaihtaa täysin sitä suuntaa, niin meillä se niin kuin
mitä me ollaan nyt kiteytetty, virkistäviä ja palauttavia mikrotaukoja, niin se pohja, idea ja se, kelle tätä myydään, niin ei ole täysin muuttunut. Että se perusidea on pysynyt samana ja se tarve on pysynyt samana. Joo. Miten meidän pitäisi lähteä valittamaan näistä, eli nopeus, asiakaskokemus, oppiminen? Mikä teidän mielestä näistä on se yksi, joka halutaan nostaa tuonne jatkoon innostavimpana, ehkä tärkeimpänä, kiinnostavimpana kulmana näistä? Nyt mä voin vaikka aloittaa. Niin kyllä varmaan, jos varsinkin silleen miettii niin kuin pitkällä tähtäimellä, että haluaa luoda niin kuin sellaisen yrityksen, josta jonain päivänä tulee tosi merkittävä ja sitten tulee ikään kuin tällainen instituutio, joka sitten alkaa elää omaa elämäänsä, niin kyllä mä sitten kuitenkin näistä sanoisin, että oppiminen on siinä niin kuin kaikista tärkein, että paljon mun mielestä myös niin kuin startup-maailmassa on sellaisia tähdenlentoja niin sanotusti, ja mä uskon, että kuitenkin kaikki lähtökohtaisesti haluaa rakentaa niin kuin semmoista liiketoimintaa, mikä on sitten jossain muodossa täällä vielä niin kuin tosi pitkän ajan kuluttua, senkin jälkeen kun founderit on jo kauan aikaa sitten mahdollisesti siirtynyt jonnekin muihin juttuihin tai aika jättänyt. Mutta kyllä mä silloin sanoisin, että se oppiminen ja sen niin kuin, tavallaan kulttuuri ylläpitäminen, että se oppiminen on tärkeää. Et muutenkin se on semmoinen musta kulttuurijuttu isosti. Niin se varmaan sitten kuitenkin näistä olisi tärkein. Joo, kyllä mä olisin sanonut, ajattelin, että mä en halua sanoa ekana, koska toi oli se mun pakkaan osuva kortti. Mutta kyllä mäkin olisin sanonut just sen oppiminen just niin kuin noista syistä, ja koska se niin kuin on niin kuin niin kahdella tasolla, että sen organisaation siellä pitää olla just se oppimisen kulttuuri, ja sen, niin kuin sen kulttuurin pitää olla kykenevä oppimaan, ja sitten jokainen yksilölle, ja kuitenkin sitten kaikki lähtee niistä yksilöistä myös, että löydetään ne oikeat ihmiset, ja yksilöt pääsee kehittymään ja oppimaan, niin kyllä. Ja on valmis tulemaan tähän samaan. Mä ehkä niin kuin itselleni nappaa henkilökohtaisesti tästä sen ajatuksen tuosta nopeuden innostavuudesta. Se, että sehän, siis jos on bensaa, niin sitten sitä on mahdollista vähän kaasutella enemmän. Sitten se oli henkilökohtaisesti tuommoinen ajatus. Eli valitaan tältä kerrokselta oppiminen innostavimpana. Ja just sille henkilökohtaisesti nopeus. Joo, mutta mä voisin siis yhdistää sen tähän kyllä, koska jos mä mietin asiakaskokemuksen näkökulmaa, se, että koko ajan pitää oppia myös siitä, niin kyllä tämä on varmasti siellä kattoteemana. Mietti sen mistä näkökulmasta, mutta tämä oli enemmän ajatus, minkä halusin ottaa itselle tuosta talteen myös. Siinä oli ensimmäinen kierros, sitten toinen kierros. Pistetään vähän uusia tikettejä teille. Saatte naisilla lisää kortteja. Pistetään vielä pari lisää tuossa. Rikotaan korttipelisääntöjä, saatte liikaa vaihtoehtoja tästä. Eli niin, näkökulma seuraava, siis vakavin riski. Kasvuyhtiön johtamisen näkökulmasta vakavin riski. Tässä joutuu pikkasen sitä pyöräyttää sitä. Vitsi, tämä on kyllä, mä jumitan tähän ajatukseen jatkuvasti. Mä en mennä päästä tästä irti, mutta mä laitan sen silti. Nyt on kyllä vaikea löytää oikein. Joku, mistä herää kiinnostava ajatus. Voi myös vaihtaa lappuja. Mun korttipelin mukaisesti, niin yksi linjahan on kyllä, että vetää niille mitä on, ja toinen on sitten, että lähtee vaihtelemaan. Se on erilaisia tämmöisiä taktiikoita kyllä ollut meidän vieraiden kesken. Mä tykkään tästä näkökulmasta. No, mä otin vähän. Kiitos. Noin, täällä on taas kolme lippulappusta. Vakavin riski siis. Keskinäinen luottamus. Meillä valitsee, luen tämän nyt, että keskinäinen luottamus. Meillä valitsee hyvä keskustelu yhteisesti keskinäinen luottamus asioiden edistämisestä. Dataan oleellisuus. Varmistamme dataan oleellisuuden keräämällä sitä päätöksenteon tarpeesta käsiin. Työkuorma. Teemme työtä pitkällä jänteellä kestävällä tasolla. Sitten taas äsken livahti yli kaksi tiimalla, sillä yksi oli huono kellokalle. Lähden tuosta taas, niin mennään samalla tyylillä. Eli mennään vaikka kortti kerrallaan. Tässä ajatuksia, kuka haluaa, kumpi tahtoo aloittaa. Mä voin aloittaa, okei. Okay. Aloitetaan täältä reunasta. Se oli itse asiassa mun kortti, oli tää keskinäinen luottamus. Mä vähän pohdin ton keskinäinen luottamus ja sitten se oli sellainen kuin trendit välillä. Mutta sitten mä ajattelin, että mä otan tällaisen niin kuin sisäisen haasteen tai riskin sinne ennemmin kuin tällaisen ulkoisen riskin. Et toki sellaisiakin on, että joku teknologia muuttuu tai jotain muuta, että se on täysin epärelevantti se oma tuote tai palvelu, mutta sitten mä uskon, että tosi niin kuin hyvissäkin yhtiöissä, yleensä sellaisissa, jotka kasvaa tosi nopeasti ja on yleensä nimenomaan tosi hyvin rahoitettuja, niin,
niin sellainen niin kuin kulttuuri ja tällainen saattaa niin kuin muodostua aika isoksi ongelmaksi ja sitten jossain tapauksissa jopa kaataa niitä yhtiöitä ja niitä pyritään. Ja sitten on tavallaan nähty, että koska tietyt ominaisuudet johtamistyylissä ja niissä rakenteissa tukee, niin kuin semmoista, tukee semmoista tosi nopeata kasvua alkuvaiheessa ja vähän myöhemmässäkin vaiheessa, mutta sitten ei ole välttämättä kestäviä tai ei ole sellaisia juttuja, sit miten niin kuin firmaa ehkä kannattaa sit isossa kokoluokassa enää tota, et semmoinen, ja silloin usein niin kuin liittyy tällaisen keskinäisen luottamukseen ja tavallaan sen puute, jolloin sit se kulttuuri ja moraali heikkenee, jolloin sit yleensä firmalla alkaa huonoja asioita tapahtua. Kysymys tuohon, minkälainen esimerkiksi, tai pystytkö vähän kuvaan, miten sanottaisit semmoista tyyliä, joka alussa kantaa, mutta sitten voi kääntyä itseään vastaan? No kyllä varmaan siitä niin kuin parhaita esimerkkejä on vaikka niin kuin Uber ja yhtiönä, että niin kuin todella niin kuin aggressiivisella approachilla kaikkiin asioihin, sekä sisäisiin että ulkoisiin, niin pystyy kyllä silloin, kun, ja niin kuin kasvattaa kyllä yhtiöitä aika nopeastikin, varsinkin, että semmoisille founderille myös aina joskus siunaantuu todella paljon niin kuin resursseja tehdä, toteuttaa itteensä, mutta sitten ne kääntyy jossain vaiheessa ehkä itsensä vastaan. Se nyt on tietysti maailman parhaita yhtiöitä joka tapauksessa, että siinä mielessä huono esimerkki, mutta on sitten paljon, niin kuin, kelle ei ole välttämättä ne jutut niin hyvin mennyt. Ja myös semmoinen hiukan niin kuin paljon, mitä olet tuttu tästä, niin kuin wartime CEO ja peacetime CEO ja sitten sellaisella niin kuin wartime CEO-asenteella pystyy kyllä niin kuin hetkittäisesti ja usein kriisitilanteissa muuten niin kuin johtaa se yhtiön niistä yli, mutta sitten se voi olla niin kuin koko sille firmalle hiukan raskasta pidemmällä tähtäimellä. Ja sitten jossain vaiheessa se tavallaan luottamus ja kaikki tällainen työntekijöiden, tiimien eri osien välillä, niin kumppaneiden kanssa, niin laskee. Ja siitä ei välttämättä pitkällä tähtäimellä synny hirveän hyvää. Kyllä. Ja kyllähän se varsinkin siinä alussa ja pitkälti niin kuin on se, että se tiimi on niin olennainen osa sitä, ja myös se, niin kun on niin paljon muuttuvia asioita, joista ei tiedetä, jotka muuttuu, niin että se tiimin keskinäinen luottamus ja semmoinen psykologinen turvallisuus kantaa sit helposti monien haasteiden yli, jos se on. Ja jos sitä ei ole, niin sit se taas voi rikkoa monia hyviä asioita. Mä mietin jo meidän sit pienenkin. Kun meitä on vähän, niin mietin jo sen vakavana riskinä, että jos tämä ei futaa, niin silloinhan ei ole kaikkien päät mukana siinä hommassa ja menee vähän eri suuntaan, niin sehän menee mönkään ja kaikki hukkaa vähän aikaa. Niin, periaatteessa mä oon ollut mukana perustamassa aika montaa yhtiöä jo, ja se on aina silleen, että sulla on niin kuin yleensä muutama perustaja siinä. Sanotaan, että jos sulla on enemmän kuin kaksi, itse en perustaisi yhtiöä enemmän, maksimissaan neljän kanssa, se on oma mielipide, mutta et kyllä silloin, jos on kolme tai neljäkin, niin kyllä se lähtökohtaisesti on aina silleen, että se ei ole mitenkään niin kuin ne tavallaan ne paukut, mitä siihen firmaan laitetaan tai siihen uuteen juttuun, niin ei ne ikinä mene tasan. Että kyllä siellä on yksi, joka niin kuin tuo sen 80% kaikesta hyvästä, mitä tapahtuu, ja sitten on pari, kaksi, ketkä tuo 10% ja yksi, ketä ei tuo mitään. Ja sitten varmaan siinä keskinäisessä luottamuksessa tavallaan ymmärtää se jo silloin, kun lähtee, että ei tässä niin kuin nallekarkit, eikä resurssit, eikä panostukset, ketä jokainen henkilökohtaisesti sinut tekee, niin ei ne varmaan tule menee tasan. Mutta sitten ja sitä kautta niinku, just sen founding tiiminkin valitseminen, se on hirveän tärkeää. Ja sen takia niinku alkuvaiheen sijoittajatkin siihen alkuperäiseen tiimiin myös kiinnittää aika paljon huomioon. Niin, just olin tulemassa sanoa tuohon kanssa, että ei siitä turhaan puhuta, että niinku se tiimi merkitsee. Ja että et niinku hyväkin tuote niin ei välttämättä, tai ei lennä ilman hyvää tiimiä, jolla valitsee keskinäinen luottamuksen, mitä mä itse taisin Jussillekin joskus sanoa, että mun mielestä ne kaikki skenaariot, mitä saattaa tapahtua, niin kannattaa keskustella läpi niin kuin mahdollisimman alkuvaiheessa tai oikeastaan, jos pystyy, niin jo siinä vaiheessa, kun lähdetään perustamaan, niin se on paljon helpompi sit päästä niitä yli ja rakentaa nimenomaan sitä luottamusta, jotta niistä asioista on puhuttu. Vertaan vähän siihen, miksi itse ajattelen, että avioehtosopimus, vaikka naimisissa en ole, niin on tärkeä asia ehkäisemään niitä tulevia ongelmia. Että niitä ei edes tulisi, kun ne on käyty läpi, puhuttu. Mä oon ite iloinen, että me Villen kanssa, eli yhtiökumppanin kanssa, harjoiteltiin ensin 5-4 vuotta sitä tiimityötä, että miten me nyt tykätäänkö toista, ennen kuin pistettiin firma pystyyn. Mutta miten sitten
tämä on kyllä kiinnostavaa. Miten täällä verrattaisiin, että työkuorman tuonne? Joo, tämä oli vaikea valita, mutta sitten mä niin kuin lähdin tässä työkuormaan ehkä työhyvinvointin näkökulmasta monestakin asiasta siksi tietenkin, että me tehdään niin kuin työhyvinvoinnin parissa ja uskotaan siihen, että semmoinen niin kuin työkuorma, työn tauottaminen, kaikki palautuminen ja siihen liittyvät niin kuin voimavarat on se ydin. Ja sitten mä myös niitä mietin aika paljon henkilökohtaisesta niin kuin näkökulmasta ja myöskin monen yrittäjän ja toimarin kanssa jutteleena, niin se on helposti se työkuorma ja useasti suhteessa itseensä. Ja sehän, niin kuin miten sä kohtelet itseensä, niin yleensä vaikuttaa, mitä sä odotat myöskin muilta. Että jos sä oot hirveän armoton itseäsi kohtaan, niin on vaikeampi olla myös armollinen toisia kohtaan, niin se on ainakin se, missä niin kuin on yrittää olla aina itse semmoinen niin kuin liian ehkä sankaria tehdä liikaa, ja sitten se ei kuitenkaan kanna pidemmän päälle. Niin kukaan jaksa mahdottomiin, ja se kuitenkin kaventaa sitä sun niin kuin näkökulmaa nähdä niitä uusia mahdollisuuksia, ja sitten se väkisin vaikuttaa siihen kulttuuriin niin kuin johtajana, jos sä itse et jaksa. Niin, ja se on varmaan, niin kuin, voi katsoa silleen kanssa vähän niin kuin erikseen kahdesta suunnasta, niin kuin työntekijöiden suunnasta ja millainen se yrityskulttuuri on, että tehdäänkö täällä niin kuin 60 tuntia viikossa töitä vai 40 tuntia viikossa töitä, ja mitä siellä tavallaan palkitaan ja sisäisesti arvostetaan ja näin poispäin. No itse mä kyllä sinänsä uskon niin kuin sellaiseen kulttuuriin, missä kyllä tehdään niin kuin aika paljon töitä. Mm. Ehkä varmaan niin kuin vaikea olisi nähdä, että ihan silleen 8-4 mentaliteetilla niin syntyisi niin kuin välttämättä hirveän innovatiivisia ja nopeasti kasvavia yrityksiä. Toisaalta sitten pitää niin kuin tarjota vastapainoksi paljon kaikkea muutakin vapautta tai niin kuin mahdollisuutta palautua niistä, siitä niin kuin duunin tekemisestä tai jaksottaa sitä oikein. Toinen on sitten sellainen niin kuin management-tiimin tai niin kuin foundereiden näkökulma, joka on se, että itse yleensä on niin kuin niin, tavallaan niin kuin niin jotenkin fokusoitunut sen jutun tekemiseen, että sitä työkuorma, niin kuin sillä annetaan niin kuin kaikkia vähän enemmän, ja riippumat siitä, eikä sitä niin kuin itse tunne yleensä, se on vähän semmoista niin kuin positiivista stressiä tietyssä mielessä, että sitten sä painat vaan ylikierroksilla pitkään, ja sitten siinä tulee, niin kuin paljon Startup Foundille on tietysti tullut niin kuin ihan niin kuin menestyvissäkin yhtiöissä, niin sitten erilaisia terveydellisiä haasteita siitä, ja itsekin huomaa omalla kohdalla, että täytyy niin kuin seurata Ouralla ja kaikilla muilla laitteilla, niin sitä omaa, niin kun, että mä oon huomannut sen, että kun on tiettyjä niin kun aktiivisia vaiheita, vaikka tämmöinen niin kun fundraising-vaihe päällä, niin ei mun, niin kun, en mä henkilökohtaisesti enää niin kun tunne sitä, että onko mä niin kun hyvässä vireessä vai en ole. Sitten mä katson niistä vehkeistä, että tämän niin kun sormuksen mukaan mä en ole nyt hirveän hyvässä vireessä, että ehkä mä en niin kun mene, että mä oon tehnyt tässä duunia tai nukkunut 4 tuntia nyt viikon, niin ehkä mä nyt menen lenkille tänään ja teen sitä tai muuta, tai yritän niin kuin sit ikään kuin ennaltaehkäistä sitä jo ennen kuin sitä sit niin kuin itse fyysisesti sen sit kuitenkaan ihan täysin tuntee. Et se on, siinä on varmaan niin kuin riskejä ja tavallaan menee siihen, millä niitä sit voi niin kuin mitikoida, niin varmaan foundereiden osalta on se, että sulla on se hyvä tiimi, hyvä luottamus. Et usein musta tuntuu, että monia foundereiden ongelma on se, että sä et luota siihen muuhun management-tiimiin tai niihin sun palkattuihin ehkä henkilöihin siellä, että tavallaan sä yrität tehdä niin kuin founderina, toimitusjohtajana, sä yrität tehdä markkinointijohtajan ja CFOn ja niin kuin CEO onkin duunit, ja siihen ei niin kuin kannata välttämättä lähteä, että se ei ole hirveän skaalautuvaa, että se on yksi juttu ainakin, mikä siihen pystyy ottaa. Ja sitten toinen on se, että tosiaan odotti sitten kovia tunteja tiimeiltä tai ei, niin että jos odottaa, niin sitten siinä on joku kuitenkin mekanismi, millä sitten pääsee myös palautumaan ja niin, sitten palkitaan. Niin, ja mäkin just tohon, että en mäkään usko, että semmoisella 8-4 mentaliteetillä rakennetaan niin kuin tällaisia kasvavia firmoja suoranaisesti, mutta just ehkä se työkuorma näkyy myös sit just noin asioina, mitä sä sanoit, mutta myöskin just sitten, että mietitään niin kuin oikeita roolituksia ja sitten mietitään myös niitä, että mitkä on niitä voimavaratekijöitä, että aina siihen työkuormitukseen ei pystytä vaikuttamaan, mutta että meillä on niitä voimavaroja, jotka niin kuin lataa meidän akkuja ja niitä sitten korostetaan. Mulla tulee tuosta mieleen, siis muutama vuosi sitten mä vedin itteni vähän piippuun, niin sitten
siitä oli pakko sen jälkeen rakentaa systeemit siihen. Mulla oli se ajatus siitä, että jos me joskus onnistuttaa firmana, niin sitten se olisi se toimintatapaakin terve. Niin sitten mä aloin rakentaa kaikkea, että meditoi päivittäin ja tekee niin kuin omaa elämäkuntaa. Siis ennen kaikkea oma elämäkunto liikkuu enemmän, lukee kirjoja, sitten nukkuu paremmin, syö paremmin. Sitten kaikki nämä, että sitten jotenkin, että jos käy niin, että onnistuu kasvamaan, niin sitten se olisi terveellä pohjalla. Eikö noiskin tuo vähän stressiä, kun sit sä asetat itselle kaikkia noita odotuksia, että mun pitäisi nyt ehtiä niin treenaa 5 kertaa viikossa ja meditoida joka päivä ja sitten pitäisi vielä lukea niin innostavia kirjoja ja sitten pitäisi ehdottomasti nukkuu 8 tuntia. Joo, kyllä sitä saa, mutta sitten se oli niin perseestä, siis se oli niin tympeä se piippufiilis, että oli pakko ottaa niin käänteen. Niin se nyt mielavoti, voi katsoa kuinka kauan se kestää. Niin. Mutta toi oli itse hyvä, koska toi on ehkä just se, missä mä oon ainakin niinku onnistunut tekemään sen, että jos sä teet niinku ihan jäätävästi töitä, että sä saat sen jutun niinku siihen pisteeseen, mihin sä haluut. Ja sit sä sen jälkeen vielä vaadit hirveästi sen liikunnan ja meditaatio ja innostavien kirjojen lukemisen suhteen, se ei ole ehkä niinku sitä palauttavaa tekemistä, että ehkä sit niinku jossain elämäosa-alueella pitää olla vähän armollisempi. Se on varmasti näin. Tuossa data-alueellisuus, tämä nyt liittyy siihen, mitä mietin nyt vaan jatkuvasti, siis sitä, että mistä me löydetään se kenttä, mihin me tuotetaan 10x-arvontuottosuhteessa vastaaviin tapoihin. Niin data-alueellisuus siitä niin kuin vakavana riskinä, että jos vaikka ajattelet, että meidän asiakas referenssit vaikka tuolta, mutta se voi olla ihan väärä kenttä, mistä saa oikeasti tuottaa se suurimman arvo. Meinaan sitä, että alkaa nojaamaan johonkin, mikä ei vielä ole riittävä. Tämä on nyt minun tämmöinen henkilökohtainen ajattelumaailma tähän liittyen, että niin kuin menee mönkään, alkaa katsoa vähän väärää. Niin tai sitten ei kato ollenkaan. No se on tietenkin tuo. Varmaan niin kuin yleensä se on, niin kuin mittareiden valinta yleensäkin on tosi tärkeää. Tietysti se, että datan oleellisuus on silleen, että jos sulla on niin väärää dataa, sehän on aika iso ongelma. Mutta et oletetaan, että data on, niin kuin, mitä sä saat, ei ole vääristynyt millään tavalla tai muuten. Muuten, mutta että jos sun mittarit on niinku väärät, niin koska käytännössähän sä aina, kyllä sit yleensä niinku saat sitä, mitä sä mittaat. Ja sit jos sä mittaat jotain vääriä asioita, niin sit siitäkin tulee. Tai mittaat vääriä metrikoita käytännössä. Tietysti noin niinku voisi kuvitella, että yrityksessä se on aika straightforward, että mitataan liikevaihtoa ja marginia ja tällaisia, mutta niissä on sitten paljon niin kuin pehmeämpiä ja varsinkin pre-revenue, niin on sitten niin kuin kaikkia muita mittareita, mitkä voi olla sitten vaikeampia valita alkuvaiheessa. Tuohon, hei meillä muuten mä taas vähän kellokallena tuossa sluipasin, niin vakavin riskitekijä näistä, täällä on työkuorma, data-alueellisuus, keskinäinen luottamus. Mitä ajatuksia niin kuin pitäisi taas pyrkiä yksi valitsemaan, mitä nousee? Täällä on podcast-isäntä jättänyt puhelimen äänellisen tötterään. Niin. En mä tiedä, olisiko tässä nyt kohtaan kuitenkin tuo keskinäinen luottamus, koska kyllä se niinku kuvastaa ehkä sitä tiimiä ja sitä, että niinku jos ja sen rikki menemistä tai sen niinku pitää sisällään mun mielestä aika pitkälti sen, mikä varmaan on taustalla. Uskoisin, että monella haaste löytää ne avainhenkilöt ja tehdä oikeat rekrytoinnit, niin se luottamus, keskinäinen luottamuskuva pitää sisällä aika pitkälti ne asiat. Niin, kyllä ne on tietysti kaikki tärkeitä, niin. Mutta ehkä mä valitsin kuitenkin sen saman sieltä, että se on, no on kuitenkin, no se on ehkä se aika perustavaa laatua oleva juttu siellä yhtiössä ja management-tiimissä ja koko organisaatiossa. Niin. Koska sitten tavallaan kun se on se hyvä keskinäinen luottamus, niin se on aika iso osa sitä kulttuuria ja pitää sitten toisaalta sisällään jollain tavalla ehkä ton työn kuormituksenkin siinä mielessä, että sitten osataan niinku saada aika paljon sitä henkistä kapasiteettia esimerkiksi sitä kautta, että sä pystyt luottaa sun tiimiin. No, data on aina hyvästä, mutta pelkällä datalla ei sitten rakenneta kuitenkaan, jos ei ole ihmisiä ympärillä. On kanssa ne samaa mieltä. Työkorvasta pitää sanoa vielä se, että se on kyllä ihan totta, että jotenkin se hoksaisi se, ne asiat, missä on oikeasti aika huono, niin sitten ei niin kuin typerästi kuormita itseäsi keskittymällä niihin. Mutta joo, keskeinen luottamus on samaa mieltä kanssanne. Valitsemmekö sen? Kyllä. Valitaan sen. Yes. No niin, sitten viimeinen vaihe, eli pyritäänpäs vielä. Eli meillä on täällä
innostuvimmaksi valittiin oppiminen, vakavimmaksi riskiksi keskeinen luottamus, niin sitten valitaan näistä vielä top-asia. Eli tämän keskustelun pohjalta aiheeseen kasvuyhtiön johtaminen. Kumpi teidän mielestänne on näistä top-asia ja mitä ajatuksia näistä herää? Kumpi näistä on tämän keskustelun pohjalta ehkä tärkeämpi? No, kyllä ehkä jos nyt tällainen sanoo niin kuin startup founderin näkökulmasta, niin kyllä mä niin kuin ehdottomasti tietysti haluan aina olla positiivinen ja valita myös senkin takia ton niin kuin innostavimman asian ja oppimisen. Et sit kun tuo keskinäinen luottamus on pari kertaa jossain harjoituksessa menetetty, niin sit oppii myös sitä rakentaa paremmin ehkä seuraavissa. Jos niin kuin henkilökohtaisesti tai semmoista niin kuin founderin näkökulmasta sitä katsoo, niin kyllä mä niin kuin ehdottomasti valitsisin sit sen, että siihen, että pääsee eteenpäin ja firma menestyy ja kaikki menestyy ja maailma paranee ja itse menestyy, niin siinä on paljon riskejä, paljon kaikkia juttuja voi käydä siinä matkalla ja voi menettää luottamusta ja voi tulla sitä ja tätä ja tota, mutta kuitenkin se, mikä varmaan tällaisia kasvuyhtiöiden vetäjiä innostaa tai niin kuin vie eteenpäin, on kuitenkin se, että innostuu siitä oppimisesta ja siitä tavallaan matkasta, mitä siinä tekee, niin kyllä se näistä on sitten kuitenkin tärkeä. Tuo on vain yksi riski muiden joukossa. Niin, mä näen ihan samalla lailla, että ihan tässä niin kuin oli helppo valinta, että oppiminen ja just niin kuin, että toi on yksi riski ja ne riskit pitää kantaa ja siis toi on semmoinen riski, joka tulee jossain kohtaan tapahtumaan. Varmasti jokainen tietää, että ihmissuhteissa, missä tahansa ihmissuhteissa tulee niin kuin luottamuksen rikkoutumista jossain kohtaa. Et mä en usko, että sitä kukaan pystyy välttämään niin kuin elämässään ylipäätään ja kyllä se tulee myös siinä kasvuyrityksen matkalla. Niin se on vaan sitten, että miten siitä opitaan jatkossa. Niin se oppiminen kantaa sen edelle. Niin joo. No samalla linjalla tossa. Että joo, kyllä. Ja mä mietin tämän keskinäisen luottamus, että joo, se varmaan rikkoutuukin sitten, mutta se, että pystyy pitämään se, että opitaan, niin se tai totta kai toivottavasti ei silleen niin kuin siinä ydintiimin, että sen ylipäästään, mutta jossain suhteessa johonkin henkilöön ihan varmasti tulee niitä luottamuksen rikkoutumisia tai ainakin semmoisia haasteita, joista joudutaan vakavasti keskustelemaan. Jotenkin huvittaisi haastaa tuohon keskinäisen luottamuksen suuntaan, mutta en mä keksi oikein mitään, joten siis eli silloin meillä on varmaan toppasia valintaa oppiminen näistä. Hyvä valinta. Hei, kiitos. Tämä oli, ja sitten otetaan vielä tiivis. Eli aiheena meillä oli siis tämä kasvuyhtiön johtaminen ja top-asiaksi valikoitu oppiminen ja keskeinen luottamus hyvänä täällä. Tuolta oli tämä parivaljakkona täällä. Ja otetaan tämmöinen yhden lausen loppufiilikset teiltä. Mikä fiilis? Miten menee? Joo, että aika agendaa ja vain yleinen. Loppufiilis. No hyvin menee. Mulla on ainakin semmoinen innostava fiilis. Tämä oli hauskaa keskustelua. Ja muutenkin syksyyn tosi odottavin fiiliksi ja innostunut. Just näin. Hyvä fiilis. Paljon juttui tapahtuu ja kyllä myös niin kuin odottavaisin mielin tässä eteenpäin. Kiitos, kun sä olet täällä mukana ja tsemppiä tuleviin podcasteihin. Kiitos. Tämä yhtiö eteenpäin vienyt. Kyllä, tämä on kohtalosyksy, tai siis ei se ole totuuden hetki syksy. No niin. Se on. Joo, ei muuta kuin tötteröä ja torille sitten.